Hei, stop. Hei, täällä on jotain joulutorttuja. Otetaas vähän. Saaks ottaa täältä? No kiitos. Ja hyvää joulua. Sitä samaa. Joo, hei. Ai niin. Mä oon saanut uuden pääministerin ja uusvanhan hallituksen. Pitää näin aluksi onnitella Sanna Marinia pääministeriydestä ja vilpittömästi toivottaa hänelle menestystä isänmaan asioiden hoitamisessa. Mutta sitten on tämä uusvanha hallitus. Nyt on pakko sanoa tämän Al-Holi-tapauksen valossa, että hallitus on täynnä poliittisia pelkureita. Ajatelkaa nyt, niin vaikea, niin poliittisesti arka asia kuin päätös siitä, pyritäänkö sieltä auttamaan lapset, pyritäänkö sieltä auttamaan lapset ja aikuiset tänne Suomeen, niin hallitus ajatteli, että tämä asia, tämä poliittinen vaikea ratkaisu, sälytetään yksittäisen virkamiehen harteille ja hallitus menee sitten hänen taakseen piiloon. Ilmeisesti ajatuksena oli julkisuudesta päätellen, että vasta sitten, kun nämä lapset ja aikuiset, siis kaikki halukkaat olisi tuotu Helsinki-Vantaan lentoasemalle, niin vasta sitten olisi eduskunta, tasavallan presidentti ja Suomen kansa asetettu tapahtuneiden tosiasioiden eteen. Nyt nämä ystävämme Martin Scheinin, Juha Lavapuro, Tuomas Ojanen ovat kesäkuussa Helsingin Sanomiin kirjoittaneet, että valtiolla on velvollisuus toimia sekä lasten että äitien tuomiseksi Suomeen. Vapailla professorilla on oikeus omaan mielipiteensä, mutta oikeuskansleri otti lokakuussa kannan, jossa hän oli eri mieltä heidän kanssaan. Siis oikeuskansleri, joka on instituutio, oli eri mieltä, eli nämä professoriystävämme olivat väärässä. No tämä ei tietystikään ole estänyt Yleisradiota ottamasta Tuomas Ojasta A-studion auktoritatiivisena asiantuntijana lausumaan kantaansa asiasta. Mitä mieltä sitten kokoomus on? Me olemme ehdottomasti sitä mieltä, että lapsia, varsinkin pienimpiä lapsia, pitää pyrkiä auttamaan. Mutta näitä aikuisia, jotka ovat vapaaehtoisesti menneet julman ja barbaarisen terroristien palvelukseen, tai ainakin tueksi, heitä ei omaehtoisesti pidä lähteä Suomeen noutamaan. Sivuminen sanoen näistä proffista, niin on se ihme, että kun Ruotsi ja muut Pohjoismaat on näissä samoissa kansainvälisissä sopimuksissa, niin niiden kohdalla ei näköjään vaadita sitä, että aikuisetkin on tuotava. Mutta nämä samat kansainväliset sopimukset heidän mielestään kuitenkin Suomen kohdalla vaatii, koska en tiedä, että yksikään muu Pohjoismaa tai EU-maa olisi lähtenyt aikuisia tuomaan. Vielä pari pointtia tästä asiasta. Onko mahdollista tuoda pelkästään lapset, mutta ei niitä aikuisia? No, tällä hetkellä se ei näytä mahdolliselta, mutta kuka meistä tietää, onko se jo kuukauden tai vaikka 3 kuukauden päästä mahdollista, koska ei sitä mikään laki kiellä. Toinen juttu, kun sanotaan, että te olette kylmiä ja kovia, kun te erotatte lapset huoltajistaan, niin ajatelkaa itse, kun he tulisivat tänne, jos ne tulisivat aikuisetkin, niin luulen, että jo nykyinen voimassa oleva lastensuojelulainsäädäntö johtaisi siihen, että lapset otettaisiin huostaan näiltä äideiltä. Ai niin, hulluja noi englantilaiset. Ensin ne hajotti Brexitissä Euroopan unionin ja seuraavaksi tulette näkemään, että Skotlanti eroaa Isosta Britanniasta. Moi. Hyvää joulutorttua.